kehon rakennus on kehon muokkaamista. Ja mun mielestä jokainen meistä, joka menee sinne kuntosalille ja pyrkii kasvattamaan lihasmassaa tai polttamaan rasvamassaa, niin on kehon rakentaja. Ne menevät sinne siinä samassa tarkoituksessa, että pyrkivät muokkaamaan ja kehittämään sitä kehoansa. Toki sitten ollaan me kilpakehorakentajat erikseen, jotka vie sen kilpailun lavalle asti ja vähän äärimmäisyyksiin. Mutta mä näen aina sen, että kun mä menen salille, niin mä olen aina siellä salilla kehonrakentajien kanssa. Me ollaan kaikki samassa veneessä, me tehdään kaikki sitä samaa juttua. Me mennään sinne salille treenaamaan ja me pyritään kaikki kehittymään siellä. Ja tästä syystä mä en ikinä oikein ole ymmärtänyt sitä egoa, jonka valitettavasti useasti kuntosalilla havaitsee. Tai jonkinnäköistä alemmuuskompleksia, koska me ollaan nimenomaan siellä kuntosalilla tekemässä sitä täysin samaa asiaa. Ihan sama onko kyseessä aloittelija tai seniori tai kilpakehonrakentaja. Me ollaan kaikki siellä salilla tekemässä sitä samaa asiaa. Me treenataan, jotta me kehitetään. Ja mä oon tosi ylpeä siitä, että mä oon saanut mun sosiaalisessa mediassa tuotua tätä ajatuskompleksia Suomen fitness- ja kehonrakennuskeneen sisälle. Koska mä havaitsin sen, että vuosia aikaisemmin ennen sosiaalista mediaa tätä egoa ja alemmuuskompleksia oli paljon enemmän havaittavissa. Ja mä pyrin aina saarnaamaan nimenomaan tätä positiivisuutta ja ollaan samassa veneessä, koska miksi ei? Onko siellä väliä, millä tasolla tässä lajissa on, jos me kuitenkin harrastan täysin samaa asiaa? Mieluummin vaan autetaan toinen toisiamme, me ollaan samassa veneessä, vetään köyttä samaa suuntaan ja rakennetaan hyvä kommuuni, että kaikkien treenamisesta täten paljon tehokkaampaa ja mukavampaa. No onhan se älyttömän uskomatonta ja mä oon siis nöyrästi kiitollinen siitä universumille ja kaikille ihmisille, että mä olen kyennyt tekemään mun rakkaasta intohimosta ja harrastuksesta oman ammatin. Onko mitään kauniimpaa kuin se, että voi sanoa, että mun harrastus on mun ammatti ja mä rakastan tehdä mun työtä. Mun työ on mun intohimo ja mä herään joka aamu silleen, että jes, mennä tekemään duunia. Koska mä olen ollut siinä tilanteessa myös, kun aamulla töihin herääminen on suomeksi sanottuna vituttanut aika paljon. Niin mä olen siis niin kun elämäni onnessa siitä, että mä saan tehdä työtä, jota mä rakastan. Ja ennen kaikkea auttaa myös näitä ihmisiä, että nämä henkilöt, jotka esimerkiksi on mulla valmennuksessa, niin se kiitos, mikä heidän suustaan tulee, kun me päästään projektissa maaliin, niin se palkitsee todella todella paljon. Se on todella merkittävää mulle. No mulla on itselläni ollut lukuisia valmentajia sekä mä oon ottanut erilaisia mentoreita, jotka on antanut ja auttanut mua. Ja se on edistänyt mun kehitystä aivan älyttömän paljon. Mä en olisi ikinä tässä pisteessä, etkä säkään haastattelisi mua tällä hetkellä, jos mä en olisi ottanut näitä mentoreita tähän mukaan ja ne olisi vienyt mun kehonrakennusuraa nopeammin eteenpäin. Et täysin omilla tiedolla ja internetiä lukemalla. Mä en olisi ikinä tietenkään tässä pisteessä mun elämässä. Et tietysti suuri kiitos kuuluu kaikille näille ihmisille, jotka on auttanut ja tukenut ja antanut, jakanut sitä tietoa. Ja sitä mä haluan tällä hetkellä tehdä. Mä oon nyt 13 vuotta kerännyt tätä tietoa ja oppeillut näitä asioita tekemään oikein. Ja se on mun mielestä älyttömän siistiä, että mä saan nyt antaa itse sitä tietoa eteenpäin ja auttaa ja opettaa samalla tavalla, mitä mua on autettu. No kuten mä sanoin, valmentaminen on mun intohimoa. Siis mä rakastan mun työtä. Ja mä en tietenkään halua, että mun rakkaus, mun työ ja mun intohimo tulee muuttumaan jonkun asian takia. Tästä syystä mä otan todella varovaisesti henkilöitä mun valmennusporukkaan. Mä haluan pitää mun valmennustiimin kompaktina, jolloin mä pystyn oikeasti antamaan one-on-one, face-to-face tyylistä valmennusta ja oikeasti panostamaan ja räätälöimään kaiken juuri kyseiselle henkilölle. Elikkä sen määrän täytyy olla rajattu tällöin, että mä pystyn toimimaan valmentajana tarpeeksi tehokkaasti. Toinen tietysti on se, että kun mun valmennuksen tulee, niin kemioiden pitää mätsätä.
valmentajan sekä valmennettavan kemioiden täytyy määrätä, koska kaikki ihmiset ei tietenkään voi eikä kuulukaan tulla toimeen keskenään. Näin kemiat vaan menee ihmisillä. Arvomaailmat tai puhetyylit tai temperamenttisuus, bla bla bla. Kaikki tällaiset voi vaikuttaa siihen, että kahden ihmisen välinen kemia ei välttämättä synkkaa. Joten ennen valmennuksen alkamista mä aina tykkään tehdä pienen videohaastattelun ja vähän jutellaan videoviestin ja katsellaan vähän, että miten meillä matchaa kemiat ja onko meidän tavoitteet ja ajatusmaailmat valmennuksesta täysin samalla tasolla. Ja mä en myöskään halua mun valmennusporukkaan niin sanotusti epämotivoituneita ihmisiä, jotka ei välttämättä ole valmiita tekemään heidän tavoitteidensa eteen niitä tarvittavia töitä. Ja varmaan voit kuvitella, että jos sä olet itse valmentaja ja sä sanot, että tee vaikka 10 punnerusta ja vastaus on, että en mä jaksa, en mä halua, onks pakko, niin sä voi hieman syödä sulta valmentajana hieman sitä työn motivaatiota ja sit se voi heijastua niihin muihin ihmisiin, joita ei missään nimessä saa tapahtua. Tästä syystä jokainen ihminen ei valitettavasti pääse mun valmennukseen, vaan mä haastattelen niitä, mä haluan selvittää, että ollaanko me samalla linjalla ja ajatellaanko me samoja asioita tulosten ja kehityksen puolesta ja ylipäätään saada ne kemiat matchaamaan ja muutenkin saada sellainen one-on-one, face-to-face tyylinen valmennus aloitettua. Elikkä mä tykkään ekaksi aina vähän haastatella ja jutella sen ihmisen kanssa ja varmistaa, että se sopii juuri se valmennus hänelle. Koska mä en halua myydä mun valmennusta ihmiselle, jolle se ei sovi. Koska A, mä saan huonon valmennettavan, B, sille asiakkaalle kautta valmennettavalle tulee paska fiilis, että hänelle myytiin palvelu, joka hänelle ei sovi. Ja C, mahdollisesti siitä voi koitua sitten huonoa mainetta meikäläisen valmennuspalvelusta, jos se henkilö ei ollut siihen tyytyväinen. Joten tästä syystä mä tykkään aina vähän niin kuin kartoittaa sen henkilön ja sen tavoitteen ja motivaation ja varmistaa, että se on sopiva mun valmennukseen. No siis tietenkin kaikki on aina räätälöitävissä halutessaan, mutta valmennus on kyllä sen hintainen, että jokainen työssä käyvä ihminen sen kyllä pystyy maksamaan. Ja hauska tarina, että se mun yksi valmennettavan erittäin tarkka taloudellisissa asioissa. Hän laskee jokaisen kuitin, ruokaostoksen ja pitää kirjaa kaikista kuluista, menoista ja tuloista. Ja hän kertoi mulle, että kun hän hyppäsi edellisestä elämästään mun valmennuksen ja alkoi syömään mun ruokavalion mukaisesti, hän säästi 165€ kuukaudessa ruokakustannuksissa. Miten tämä voi olla mahdollista? No, kun hän sanoi, että töissä useasti pari kertaa viikossa meni lounalla Subwayhin, sitten kävi useasti välillä ravintolassa, osti vähän nopeita, helppoja ruokia, jotka olivat vähän kalliimpia. Ja esimerkiksi jos hän meni Subwayhin, niin hänellä maksoi yksi aateria välillä 15€, kun otti limut ja keksit ja sun muut. Ja se oli vielä epäterveellinen ateria. Kun nyt taas mun valmennuksessa hänen kanariisiateria maksaa 1,98€ ja se on terveellinen, vähemmän kaloreita ja kaikkea huonoa, epäterveellistä ravintoa. Joten hän niin kuin säästää käytännössä 13€ niin kuin yhdessä ateriassa. Ei tietenkään joka ateriassa, mutta pointtina tässä oli se, että hän kertoi mulle, että hän säästää mun valmennuksessa yli 40€ joka kuukausi verrattuna edelliseen elämään. Eli kyllä hinta on poljettu kyllä niin alas, että jokainen motivoitunut työssäkäyvä ihminen sen pystyy maksamaan ja minä saan sitä tarpeeksi palkkaa, että mä voin maksaa omat laskuni ja elantoni sillä, että Instagramissa mä tykkään tällä hetkellä tehdä noi haastattelut, eli jos kiinnostaa tulla valmennuksesta tai kysyä ylipäätänsä treenaamisesta, ruokavaliosta, vinkkejä kaikkeen tähän, niin Instagramissa DM-viestin kautta muun voi ottaa yhteyttä. No tää oli vaikea kysymys. Lempiasiakas. Oikeastaan kuka vaan, siis lähtökunnolla ei oikeastaan ole väliä. Mä tykkään niin, että jos mulla tulee kehonrakentaja, joka on hyvässä kunnossa, niin mä tykkään valmenta häntä. Mä tykkään myös, jos tulee henkilö, joka painaa 45 kiloa ja hän sanoo, että häntä ahdistaa ja hän haluaa kasvaa isoksi. Ei oikeastaan mitään sellaista lempiasiakasta. Naisia mä tykkään valmentaa kyllä myös todella paljon, niin kuin aikuisia naisia. Että aikuisten naisten kanssa
on jostain syystä tosi helppoa tehdä töitä. Ehkä aikuisilla naisilla on ehkä vähän enemmän järkeä päässä kuin monella miehellä, ja heiltä puuttuu sellainen egoistinen asenne. Eli yleensä kun aikuisten naisten kanssa kun tekee töitä ja heille vaikka kertoo, että näin tää pitää mennä, niin harvoin tulee vastauksesti, miksi? Onks pakko? Vaan yleensä naiset kuuntelee ja tottelee. No tällä hetkellä mä elän ihan oikeesti siis omaa unelmaa, eli mä muistan nuorena mä sanoin, että joku kysyi multa, mitä mä haluan tehdä aikuisena tai kun mä kasvan isoksi, niin mä olin just päässyt tähän salihommaan ja mä ajattelin, että olisi hienoa, että tää salijuttu ja tää kehorakennus, niin se olisi jotenkin mun työ, että mä saisin vaan tehdä sitä. Ja nyt mä teen sitä, eli mä valmennan ihmisiä ja mä työskentelen tämän koko brändin kanssa ja mä kilpailen kehorakennuksessa täällä Brasiliassa ja mä saan tehdä tätä mun unelmaa ja elää tätä ja tää on mun elämä ja niin kun... en mä siis... Siis... Unelmista tulee totta, sitähän se on. Unelmista tulee totta, kun jaksaa vaan tehdä ja painaa. Vaikka epäonnistuu ja kaatuu, niin jaksaa tehdä ja painaa ja se kova työ palkitaan. Ja mä oon niin kiitollinen, mä päässyt tähän vaiheeseen tätä mun uraa ja intohimoja elämää. Ja musta tuntuu, että tää on vasta alussa ja musta tuntuu, että mulla on paljon opittavaa vielä kilpailijana ja mentorina ja valmentajana tässä lajissa. Ja sitä mä oon täällä tekemässä, oppimassa ihmisiltä ja gurulta ja kokemusten kautta ja nyt vaan eletään tätä, ei paremmin asiat voisi ollakaan, että on kiitollinen.